Nykyisin televisiolähetykset kestävät joko yöhön asti tai ovat jopa ympärivuorokautisia. Joskus on toki muutoksia aikataulussa joidenkin asioiden takia, mutta vuoden 1926 loppupuolella oli televisiossa lähetyspäiviä, jotka kesti vain 2 tuntia, ja tämä oli normaali käytäntö. Miten ja miksi? Sinä vuonna televisiokanavia oli vain 3. Nämä olivat Ylen 1- ja 2-kanavat, sekä 3. kanavana sattui nimen mukaisesti olemaan 3. kanava. Ja 3. kanava onkin juuri tämä televisiokanava, joka lähetti vain 2 tuntia päivässä. Verraten 1 koko päiväisiin ja 2 iltapäiväisiin lähetyksiin, 3. kanavan määrä oli todella pieni Ylen kanaviin. Miten se oli noin pieni? No, palataan vuosi taaksepäin vuoteen 1985. Silloin 3. kanavaa ei ollut olemassa. Mitä? Tämä toisaalta selittää ensimmäisen syyn, miksi kanava lähetti vähemmän kuin muut. 3. kanava oli uusi. Tämä samalla tuo meille toisen syyn, miksi lähetettiin vain 2 tuntia päivässä. Ja se riippuu televisiokanavan signaalista. Jotta 3. kanava saisi lähetettyä ohjelmia, sen signaali pitäisi yltää joihinkin alueisiin. Koska 3. oli sinä vuonna uusi kanava, tämän lähetysalueet eivät olleet suuria. Silloin kanava lähetti vain Espoossa. Okei, yksinkertaistettu kysymys teille. Ajattele näin. Olet juuri perustanut uuden televisiokanavan ja sinun ensimmäinen signaali on joku pikku kylä. Lähettäisitkö televisiokanavaa koko päivän, varsinkin kun osa tämän kylän asukkaista on päivän koulussa? Jos ajattelit ei, niin olet oikeassa. Televisiokanavien tavoitteena on saada jo suuri määrä ihmisiä katsomaan niitä tarjoamia ohjelmia. Ja yleensä kaikki ovat kotona iltaisin. Siksi 3. kanava lähetti vain juuri silloin. Kanava tarkoituksellisesti pyöri vain iltaisin, ja se voidaan perustella mainoslauseella. Viimeisenä katsotaan 3. kanavan ohjelmistoa siltä ajalta todistaakseni tämän ilmiön. Jahas, näköjään on vain 1 elokuva joka päivä. Eikä mitään muuta. Tässä digitoidussa pätkässä on elokuvana Kauhun yö. Kanavassa oli toki joskus muita ohjelmia, mutta ne olivat usein suoria urheilulähetyksiä. Toinen huomioitava asia on, että tämä pätkä on seuraavalta vuodelta. Mutta sepä siinä. Tämä käytäntö jatkui vielä jonkun verran 3. kanavan perustamisen jälkeen. 3. kanavan myöhempinä vuosina niiden ohjelmistonsa laajentui elokuvista kunnan ohjelmiin ja suoriin lähetyksiin, sekä alueittain se pääsi jopa Rovaniemelle asti. Tämä sitten houkutteli uusia katsojia kanavalle. Sen jälkeen 3. kanavalla ei enää ollut vain 2 tunnin lähetyksiä, vaan se muuttui iltapäiväkanavaksi. Ja sitten se lakkautettiin makkarin sijaan. Ja nyt tiedät, kuinka tällä televisiokanavalla lähetettiin vain 2 tuntia päivässä. Jos haluat lisää jänniä tietoja televisiosta, sinä voit katsoa tämän videon 2. kadonneesta ohjelmatiedosta.